Ja näin lähdettiin 200 metrille. Tanskalainen, jolla tilasto kärki, tulee todella kovaa tuon ensimmäisen kurvin. Hyvissä asemissa myöskin Christian Salo. Ja nousee. Roope Saarinen myöskin nousee erittäin hyvin. Ja siinä ollaan tiukassa paikassa. Näytti siltä, että suomalaiset ottavat sijat 2 ja 3. Loistavaa. 21.47. Epävirallinen voittoaika. 21.47. Unofficial winning time. Winner Kobe Gunnarsson, Iceland.